Moikka! Ja tässä videossa mä esittelen mun Slays-paketit tää, mitä mä niinku tilasin. Ja tuolla vähän näkyykin. Eli joo. Mut eiköhän mennä videon pariin, koska mä en malta odottaa. Tässä on nämä paketit, nää näyttää vähän kärsineeltä, mutta ehkä se ei haittaa meitä. Aloitetaan eka tästä pienemmästä paketista. Ja sitten mennään tähän isoon pakettiin. Ja sitten viedään nämä mun tallialueelle ja kaikkea. Mutta aloitetaan tästä. Mä hain jo sakset ennen kuin mä hain kuvat tätä videosta. Koska mä tiesin, että koska näissä on teipiä, niin tarvitaan sakset tähän. Mä en tiedä mitä täällä on. Mä veikkaan, että tää ehkä se kupula. Koska tää on näin pieni. Ja toi on aika iso. Tässä on tää pupula. Mitä hitsiä, tää on ihan sikahieno. Okei, aletaan rakentaa tätä nytten. Ei kun vai rakennetaanko nää sit vasta siellä tallilla. Mut nyt siirrytään tähän pakettiin. Voi olla, että mä eilen saatoin ehkä vähän kurkistaa tänne. Mutta mä en nähnyt kaikkea, mä katsoin vaan tähän. Ja näin vaan yhden hevosen siellä. Tää vie niin paljon tilaa oikeesti. Mitä taas kääntää täällä? Siis monta kerrosta kahviakin on tässä. Okei, otetaan toi ison paketin. Tää on sisällä vasta vikana. Okei, ottaa tänne maahan. Aloitetaan. Sitten täällä on aspergelutikkuja. Sitten 3 hevosta. Tällainen hevonen. Tämmönen, koska mun vanha meni rikki, koska mun pikkuveli oli vähän kärsinyt. Niin tämmönen. Ja tää on niin upea. No niin, hienoja kaikki. Okei, nyt mennään. Mä oon siis kipeä. Mä seuraavan. Seuraavaksi on tämmönen pakkauspaketti. Mulla siis tuli tällainen. Rampapoukkeli. Tämmönen. Mutta tuli 2 samaa. Mut mä voin sit maalaa toisen ja sitten voi olla sillä veljeä. Joo. Mut siis nää kaikki on papoukkeleita. Mitkä mä nyt tilasin. Joo. Sitten tähän isoimpaan. Eli tähän.
Oh my god. Tätä me ei pystytä tuolla Sleishuoneessa rakentaa, niin mennään olkkariin rakentaa tätä. Nyt me ollaan täällä olkkarissa. Ja älkää välittäkö mun vaatteista, mä laitan jonkun tämmösen. On tää rakentaminen. Mä leikkasin jo noin kenttä. Entäs tämmönen. Ohjeita ja tarroja näköjään. Täältä tulee tämmönen. Miten nää on? Varmaan noihin laitetaan ne renkaat. No on varmaan traikun osat. En tiedä. Sitten tää on trailerin katto. Ja tää sit on. Tää on trailerin välisemmin. Siis pitää mun... Okei, mun pitää rakentaa niinku... Sitten on katsomaan. Ja sitten nää tohon laskuun. Kaikki niinku... Mistä satulaa ja... Täällä on varmaan sit niitä auton osia. Niin, aletaan nyt katsoa ohjeita. Koska muuten ei tästä mitään. Niin kuin Sleistalle Rambo aina sanoo, että mitä ohjeita tarvii. Okei. Eli ekana meidän pitää laittaa tähän autoon. Tässä on näköjään lasi valmiina. Koska tuossa näyttää, että pitää laittaa niinku lasi. Mut siinä on jo lasi. Mut okei. Sitten laitetaan tämmösiä penkkejä tänne autoon. Jotenkin menee. Niinku. Noin. Meni. Täällä on rattikin valmiina. Okei, mitä hittoa? Sitten täällä pitäisi löytää. Eli sitten, jos on niinku takapenkit, niin nää pitäisi nyt yhdistää. Ja sitten kun tän laittaa, niin sitten saa tälleen kaadettua. Sit siellä on, okei. Tänne. Meneepäs. Teekö mitään? Menee vielä. Sitten pitäis kuulua niinku klik. Kai se nyt meni sinne. Niin se aina vähän niinku tipusti. Okei. Sitten. Okei, me tarvitaan jotain. Tarvitaan ovia. Ei, tää on väärä ovi. Tältäkin pitäisi kuulua sellainen klik, mutta ei tästä kuulu mitään klik. Ja sitten täällä on tämmöset klips-jutut.
ihan oikein. Mä oon laittamassa vaan näitä ovi johonkin. Okei. Tää on nyt tän ovi. Tää on nyt tän ovi, joo. Täältä ei nyt kuulu klik klik. Ei täältä kuulu klik klik. Pitäis kuulua semmonen klikki. Meniköhän se nyt sinne? Meni kai. Sitten puuttuu vielä yksi ovi. Nyt kuuluu. No niin, nyt on ovet paikoillaan. No on sitten mitä... Täällä on tämmöset ikkunat ja tarroja. Tein totta. Okei, tää osa on nyt sitten tehty. Sitten tuolla on tommoset. Täytyy laittaa joku takakko tai joku. Kuuluuks tähän laittaa jotkut? Tähän kuuluu laittaa. Ei täällä oo tommosia osia. No on tos kiinni, bro. Oikeesti, mitä? Mitä hittoa? Okei, näin. Mä tiedän. No joo. Nyt se on laitettu. Okei, miksi täällä on kaikki osat jo valmiina? No en tiedä. Sitten täällä on renkaat tehty näköjään. Mut siis niin kun... Laitetaan renkaat tänne. Traileriin tulee näköjään pienemmät. Täältä puuttuu nyt 2 renkaat. Täältäkin pitäisi kuulla semmonen klikki. Noin. Sitten vielä yksi selvis pitää tehdä. Älä jaksa, että puuttuu nyt osa. Ei kun aina puuttuu. Okei, mitä? Täältä ei nyt kuulu mitään klikki. No, ehkä se nyt on siinä. Näin. Sitten seuraavaksi. Sitten tänne pitää laittaa tämmöisiä. Täällä on jo toinen, mutta toista ei oo. Mitä täällä tapahtuu? Siis tää on melkein valmis nää kaikki jutut. Sitten laitetaan tarrat täällä on jo. Sitten laitetaan rekisterinumero, mikä löytyy täältä. Eli rekkari eteen ja takki. Mihin kohtaan sä laitat ton rekkarin? Mitä? Okei, noin. Ja sitten eteenkin. Joo. Siis nää tältä kaikki tarvitset.
Ei toi rekkari lähettää. Noin. On sekin laitettu sitten. Täältä puuttuu yksi sydän. On täällä. Okei, joo. Sitten siirrytään trailerille. Tämä. Täällä on nämä osat jo. Sitten voidaan tehdä joku tämä. Missä on osa? Täältä puuttuu yksi osa nytten. Mitä? Hetki pieni. Okei, joo, mä löysin sen. Se on siis niinku apua tällainen, että hän saa niinku niinku varusteet loikkuu. Tää kuuluu niinku laittaa näin. Jotenkin. Siis on ihan näitä. Mut eihän toi ees mennyt tänne. Meniks tää? Meni se. Sitten tää kuuluu laittaa niinku kiinni. Mut siis väärinpäin. Musta tuntuu, että mä liikun tän kohta. Näin. Sitten tää väliseinä. No. Menee heti hermot tämmösiin oikeesti. Näin, ja sitten vielä tohon. Okei. Ja sit toi alempikin pitäis vielä saada. Noniin, nyt se on siinä. Täältä tältä. Ja sitten, mitä muuta kuuluu tehdä? Okei, me siirrytään näihin. Ja näihin kuuluu laittaa tämmöset ovet. Jotenkin. Näin. Ja sitten, siis tää tulee tähän. Näin. Ja sit sen saa aukastua ja sit täältä paljastuu se satulatelinen ja rytsitelinen. Ja toisen sama homma. Tää ei nyt mene näköjään niin helposti. Okei, meni se. Sitten tää kuuluu laittaa niinku tänne nyt kiinni. Jotenkin. Anteeksi, mihin? Täällä ei kuulu klik. Noniin. Sitten on toinen. Mä voin kohta näyttää tätä, mutta okei. Tää on kohta valmis varmaan. Näyttää nyt täältä näitten kuuluu yhdessä näin. Nyt näyttää täältä. Ja sitten kun tässä nää ovet, niin sit täältä paljastuu tää. Joo. Sitten se on. Okei. Sitten me laitetaan tämä. Siis mitä? Jotenkin.
pitäis kans kuulua semmonen klik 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 juttu. Kiitä puolelta kuulus. Kyllä näin. Niitä on siis varmaan kiinni tässä, en tiedä. Sitten, tää nyt näyttää tältä, mä siis laitoin tämmösen. Sitten me laitetaan joku tämmönen. Tähän. Noin. Ja sitten mä laitan tämmönen kansi siihen. Mut miten? Okei, näin. Tänne saa sit jotain lajattua, niinku tänne. Noin. Sitten me tavataan traikon. Tämä. Sitten tää pitäis kans kuulua. Noin. Sitten me tarvitaan joku. Tämä. Tämmönen. Tää siis kai laitetaan jotenkin nyt sitten. Tää on siis varmaan joku pysäytys. Mä nyt näin kirjoitin takana. Et oo tosiasiassa. Mitä? Nyt mä sitten enää takas tänne. Eikö hei, noniin, se meni. Eikö mitä? Ai helveero. No ei saa kirjoilla. Ai. Miksi tää on tehty näin tiukaksi? Mikä joku 5-vuotias kuului saada tää kiinni. Noniin, nyt. Tältä. Tää on valmis kohta varmaan. Ja sit nää renkaat, nää on valmiina täällä. Ja sit täällä on nää osat. Sä jaksaa, että täältä sit oikein niin. Joo. Noin. Ja sitten sitten tämä. Miten päin tää on näin päin? Joo. Sitten laitetaan tähän traileriin tommoset tarrat. Mä varmaan perustaa värikonneen. Nyt tää on toisen yes. Okei, tämmönen. Näin. Ja sitten toisella puolella laitoin mä nää sit oikein. Mä laitan nyt väärin puolella. Näitä. Ja nää siis Iska kävi hakee nää eilen. Kello oli niin paljon, että en mä sitten enää viittynyt. Ja sitten tänne taakse kuuluu vielä tämmönen tarra. Mihin kohtaan tää sit kuuluu? Tänne. Tänne reunaan. Noin. Sitten ja sitten tämmöiset perävalot. Niin kuin näihin. Naani on myös lähtemässä. Kiva.
Sitten vielä tää toinen. Mä vihaan laittaa tarjoja, varsinkin tälleen, en muuten. Mut siis pistin tämmösiä, mä vihaan laittaa tarjoja. Okei, noin. Ja sitten vielä rekisterinumero. Näin, nyt tää näyttää tältä. Sitten toi on valmis. Sitten otetaan täältä teltta. Tää pitää jotenkin avata. Seuraavalle sivulle lähdetään nyt menemään. Okei. Sitten kun laittaa kiinni. Sitten täältä. Täälläkin näkee joku tarroja. Nyt tänään. Miksi tänään päästä? Toivon pois. Mitä tuntuu allalle? Mistä ei tuntuu? Ei mennyt mitenkään. Nyt on ihan vito. Noniin. Me saatiin se tähän. Sitten kuuluu tämmönen osa tämmönen kuuluu sitten niin tähän. Näin. Ja sitten kuuluu tälleen nyt on näköjään väliä, mutta näin. Ja sitten tähän kuuluu tämä. Eiku, miten päin tää menee? Näin päin. Sitten vielä. Syödäkö mä en oo puhunut tästä, kun mä keskityn tähän nyt, niin. Mennään kohta mun tollialueelle. Mä oon saanut tänne kaikki jutut valmiiksi. Okei, nyt tää teltta on koristeltu. Näin. Sitten me tarvitaan vielä, mitä muuta tehdään. Okei. Tänne. Heinäpaali. Tämmönen. Sitten ukkeli. Missä tän osat on? Tuolla ja sitten vielä missä tän... Tuolla. Eli... Eiku mitä? Tää on tän osa. Eli siis nää on niin käteviä, ei mun tarvitse ohjata. Eli siis sulla on 3 osaa tässä. Sitten sulla on nää jalat. Ja sulla on tämä. Sitten sä pujotat sen täältä ja laitat sen tänne pohjalle. Sitten laitat vaan tämän ukkelin tohon ja nyt se on valmis. Sitten samalla laitetaan toinenkin ukko. Nyt laitat noin. Sitten tää nyt työkkään sitten ihan
tänne väärinpäin, niin ehkä se nyt ei sitten mene sinne. Joo. Näin. Ja tähän kuuluu joku hattu vielä. Okei. Sitten auton peräkoukku muuten puuttuu. Eli siis tässä on tämmönen osa, joka sitten laitetaan tänne auton alle. Okei, näin. Sitten missäkään ja sitten tähän kuuluu tämmönen tappi, mutta kun mä ärsyttää, kun tää ei nyt halua mennä. Voisitko nyt tänne mennä? Nytkö se on siellä? Okei, nyt. Sitten vielä nämä portaat. Traikan ikkunaan. Noin. Hetki pieni, mä nyt laitan tänne kuntoon niin silleen. Eli tässä oli nyt kaikki. Ja toivottavasti tää on nyt hyvä. Tuolla on sitten satulaa ja suitseja ja mitä kaikkea. Nyt me saatiin tämä laitettua. Sitten mä laitan ne tonne. Sitten haetaan loput täältä ja mennään mun tallihuoneeseen. Onko tää nyt täynnä kahvia tää mun huone? Mutta mä nyt kerään nää loput ja joo. Ja siis käydään vielä kertauksena, mitä täällä nyt sitten oli vielä. Eli tämmönen. Mä laitan nää siihen pieneen pahvilaatikkoon, jos mä nyt näen, missä se on. Sieltä kannattaa pitää mahtuisi pupulakin muuten. Mut siis tää pupula. Käydään vielä tuolla tarkemmin sitten. Ja sitten on tää satula juttu. Sitten on ne pakoukkelit, nämä. Sitten oli hevosia 3 KPL. Sitten oli näitä maaleja. Joo. Jäätelöpuikkoja. Joo, mä nyt vien nää ja joo. Nyt me ollaan täällä mun sleishuoneessa. Ja joo. Että mä nyt vielä ainakaan, mulla ei ole vielä ainakaan, mä oon kipeä, niin jaa. Mulla on nyt kyllä koulukoja, mutta eikö se haittaa? Eli ensin mun tällä-alueella on tällainen. No joo. Laitetaan sen paikkaa. Ja nyt on lähdetään. Tätä ei tarvitse vastaan. Otan nää akryliaanit. Miten nää aukeaa? Nyt valikoin nää paketin jotenkin. Koska mä en tuon sit tänne saksiin. Mä luulen, että on isompia purkkeja. On nää nyt isompia kuin noin, mitä mulla on ollut. Eli tämmösiä. Laitan tohon. Tää on nyt sitten on keltaista ja valkoista ja toista keltaista ja mustaa ja oranssia ja liilaa ja punaista ja ruskeata ja vaaleansinistä ja tummasinistä ja kaikkia tämmösiä väreitä.
Okei, mä haluan kokoon tän nytten. Tän. Oha, mä vähän okei, tälleen muuta. Eli ekana pitää laittaa tämä tähän. Mulla on siis tämmönen. Siis niinku on jo, mutta siitä puuttuu niinku tämä. Niin siis joo. Oh my god, nyt se irtos. Sitä ei voi pysyä. No niin, täytyy nyt pysyä. Sitten pitää laittaa tää satulahuopa tähän satulaan. Jollain logiikalla. Siis mä haluaisin näin. Tästä. Näin. Ja tämän täältä. Näin. Näin. Ja tätä satulahuopaa ei niinku tietenkään ole pakko laittaa. Ja voisit laittaa johonkin muuhunkin. Satulaan. Et ei sitä nyt niinku tähän satulaan pakko laittaa, mutta okei, toi ei pysy. Ja sitten on vielä tämmöset suitset ja sit siinä oli kypärä. Sitten me tehdään se uusi talli, niin nää hepat ja muut hepat sitten. Ja sitten se, mikä tuli tossa niinku auto ja traiku mukana, niin sekin sitten, niin tehdään sitten punia päätalli. Mulla on nyt tossa yksi talli jo. Niin siitä tulee varmaan niinku sitten päätalli, koska siinä on niinku isoja heppoja nytten jo. Ja silleen. Nytten otetaan tämä paketti. Nyt tää on vähän tilaa kokonalle. Niin tehdään se vaikka tohon nyt. Okei, mun pitää nyt siirtää sitten heitäkin. Okei, te ootte nyt aika seinässä kiinni, mutta ei tähän tarvii saksia, teette tosissanne. Oh my god, mulla on täällä saksia nyt mukana. En saa sen itse asiassa. Mulla on sieltä tämän taustalla, mä saaks tän poistan. Okei, otetaan tää tätä pois. Okei! Tää on oikein nyt alitteli. Tässä on taustamaisema. Okei, joo. Lähdetään katsomaan, mitä täältä löytyy. Täältä löytyy pikkupuppeli. Kestäkö tuohon mun paloa nyt? Se on ton verran paloa. Sitten tämmönen vähän isompi puppeli. Oot. Tämmönen. Sitten tämmönen pikkupuppeli. Sitten tässä on ruoka-astia. Sitten on salaattia tai jotain tämmöstä. Älkää välittäkö mun käsistä. Sitten täällä on porkkana. Ja sitten tästä löytyy nämä pakettiin. Mä laitan tätä takin päälle, että mä enetään kipeäksi. Ja mä en kyllä... Mulla ei kyllä pitäisi olla täällä, koska mulla oli tänä aamulla vähän kuumetta. Mulla oli 37,9. Niin. Mä en oo täällä katsotaan, mutta mä tein tän pupulan vaan. Ja sitten mennään lepäämään, niin sitten voidaan taas miettiä, että tulee takaisin. Eli mä laitan nää ovet tähän pupulaan. Noin. Sitten tässä näin. Sitten
mulla toi katto hetkeksi pois. Noin. Kyllä tän ilman ohjeitakin osata, että... Näin. Sitten ihan pakki. Oitaus. Tässä on nyt aika pieni osa tätä, mutta sitten on semmoinen wet whisper. Ja sitten jotain ohjelmia on laittanut tuon. Näytän teille kohta, mutta jos otetaan nyt pois. Otetaan nyt yksi pois. Ja sitten saataisiin yksi ovi tohon. Saataisiin toi yksi. Nyt on isompi. Me saadaan tänne. Nyt. Nyt mä lähden näin. Noin. Sitten täällä oli tämmösiä kiikkulautoja tämmösiä. Ja voisit kiikkukakkuu. Ja sitten otetaan ruoka-astia ja laitan eka purut tohon. Tai joo. Laitan tänne purua. Koska mulla ei nyt oo vielä hiekkaa. Mut mä kysyn iskalta, kun mä viedään pulloja, niin me saadaan pikkuinen kanssa siitä rahaa. Koska me viedään ne ja palotetaan, niin jos mä kävisin sit ostaa hiekkaa. Koska meillä ei oo siis hiekkalaatikkoa. Tai onhan meillä hiekkalaatikko pihalla. Mutta siinä ei ole vaan sitä hiekkaa. Anteeksi nyt vaan. Noi puput voi liukua niinku miten. Niin että me siis niinku yhdistetään näin. Toisinpäin. Koska tänään on perjantai. Okei, mä nyt äitipupu on täällä. Sitten tuossa on porkkana. Okei, tässä on ruokakuppi. Tässä on toi porkkana.
Paitsi ei se mennyt siihen, mutta... Sitten toi pikkupupu on niinku... Toi pikkupupu on tossa. Toi yksi pikkupupu on tossa ja sitten toinen pikkupupu on myös äitin luo. Okei, mä nyt näytän teille. Eli tää näyttää tältä. Tuolla on toi pikkupupu ja... Joo. Siis mun tollialue näyttää tältä. Joo. Eli siis niin kun... Aletaan nyt vaan niin kun suorastaan. Rakentamaan. Koska jos me ei nyt aleta rakentamaan tätä tilaa tänne, niin voin sanoa, että tätä ei sitten saada muutenkin valmiiksi. Aletaan tekemään. Kyllä mä saan teet silleen, että ne näette. Koska penslata tän kanssa. Tuo on iso. Toi noin. Oh my god, tää on kunnon häslinkiä. Sitten tää tähän. Ei siitä. Ei apua millään logiikalla. Toi ja sitten toi. Oh my god, tää on kunnon Excelissä. Pistetään tikki vähän päälle kamera. Niin nyt. Te ootte sieltä videossa. Ai että! Mutta ihan siika sanoisin. Mä lisään tuohon vielä purua. Mä oon mennä sisällekin vähän purua. Vähän mitä... Vielä vähän enemmän. Mä laitan sitten tätä purua tonne sisälle. Niin on lämmin. Äitillä on lämmin sit olla. Ja näin pikkupuputhan nukkuu niinku ton hiilen päällä. Okei, noin. Sitten nyt teen. Okei, kokeillaan miltä tää näyttää. Jos mä otan tän ruskeen. Okei, mä näytän tätä vielä. Pitää niinku nyt mitään. Pysyy. Pitää näyttää tää tonne katsojille. Nytkö pysyy? Pitää näyttää tällä. Nyt sitten. Joo. Se oli vaan, mutta ei todellakaan. Noin. Mulla ei edes motivaatio tähän mitenkään. Nytten. Mun pakko. Anna hetken aikaa. Okei, joo, ei tosiaankaan. Mä otan ton Dryden nytten, koska... Miksi mä niin kaikki pahoitte kaikki, mutta mulla on toi tyhjä pieni. Niin ne on yhteen ajossa. Mä otin ohjeet, jos toi rikki, niin sit se saa korjattua. Yes.
on tää traileri. Sitten satulaa ja portaita. Et sitten tän saa laitettu tähän. Ja sitten nyt, niin, ja sitten tän jousan voi laittaa tähän ja sitten voi kiitää niinku tossa tolleen. Sitten on heinäpaali, harjapatti, kypärää ja ämpäriä, toista kypärää ja kypärää. Siihen niinku oli kaikki, mitä me tilattiin, ja maksoi 200 €. Musta tuntuu, että mä nyt jätin jotain sisälle. Mä en jättäjä, mutta se on kauhean finni, kun sattuu ihan himputisti. Tässä on varmaan kaikki. Joo. Joo. Teen varmaan erillisen videon silleen, että tehdään tallialueen remontti. Mutta mä nyt lopetan tämän videon tähän ja mä teen erillisen videon sitten. Remontoidaan mun tallialue. Ei saa tuomita mua oikeasti. Ei saa. Mä vannan, että ei saa. Joten nähdään seuraavassa videossa. Toivottavasti sä tykkäsit tästä. Ja joo, moikka!